Ja oikein hienoa päivää sitten täältä metsän keskeltä Witcher 2. Me ollaan sitten menossa viemään Spearheadia ja muita sille Henseltillä. Saadaan kenties sieltä se medaljonki sitten. Taas yksi semmonen tilanne, missä olisi toi fast traveli oikein paljon hyödyllinen. Tässä nimittäin tulee menee 10 minuuttia, että mä pääsen tonne asti. En oo sitten varma, että pitäisikö mun vaan leikata tää tästä pois. Mä teen joko niin, taikka sitten jos tästä tulee matkalle jotain mielenkiintoista, niin näytän sen siinä sitten. Jahas, täällä on jotain tapahtunutkin. Good, you're here. The Nilfgaardians attacked us. Any idea why? They were loitering around here, staring into the fog as if waiting for something. I summoned Fen, Silas, and a few others, and told Vess to cover us from a distance while we went to talk to them. So I asked the black dogs courteously why they were gazing into the fog, as if the Emperor himself was about to emerge from it. No answer. But I can see the anger, knitted brows, faces reddening. And they start growling to each other in that dog's tongue of theirs. A woman came out of the mist, beautiful and barely alive. She dropped to the ground and a small object slipped from her hand. It was a jade figurine, no larger than a man's hand. If I didn't know it was impossible, I'd say it was Triss turned into a statuette. It is possible. Artifact compression. Where's this woman? I don't know. The girl growled at the soldiers and all hell broke loose. The black ones jumped us and she ran off towards the camp. I need to follow her. We're going with you. Fall in! Where is Triss Marigold? Find Triss in the Nilfgaardian camp. Alrighty. Joo, ei siinä ihan 10 minuuttia mennyt, mutta varmaan joku 5 minuuttia. Tökkimiskohta on. Oh my god! Mitäs sä siinä oh my godittelet? Tuolla on Triss ja tuolla oli noissa toinenkin questi. Mennään siis sinne. Mulla on vielä toi tämmönen Place of Power juttukin päällä, minkä mä löysin matkalta. Ja joku Strena juttu oli. We're too late! Is the Percival ready to sail? It is. But they will not let us go. Henselt has plans of his own. I couldn't give a shit about Henselt. Shillard has Triss, and I need to save her. It's not an option. They'll not let us sail until you lift the curse. And we've no chance of catching the Nilfgaardians on foot. If they wanted to kill her, she'd be dead already. Besides which, we know where they've gone. Loch Muin, Witcher. The monarchs and mages are to meet and decide the fate of the known world. You will find Triss there, I promise. No, meillä on sitten vähän hommia vielä tehtäväksi. Se on vissiin seuraava chapteri sitten vasta. Kunhan ollaan saatu nyt sitten Henseltti vapaaksi kirouksesta. Nyt loppuu toi buffikin ihan juuri. And there it goes. No joo, nyt olisi varmaan paras taas seivata. Jos tulee dialogissa jotain ihmeellistä optionia. At last, have you got Sabrina's spear? Not only that,
I've got all 3 artifacts. You won't regret it. Let's do some magic. Taikatemppuja. Examine the She died site. here. And piston shat as she did. Evil place. You can feel it in the air. Those candles don't help any either. They've gone mad. Someone said the bitch died a martyr and now the common folk burn candles for her. I have to observe this place from a distance. During the execution I was on that hill. I'll show you. Joo, mehän käytiin siellä hillilläkin jo. Ei tarvi mitään näyttää, mä osaan tänne kyllä itsekin. I'm here. Hemmetin hidas. Kappa noin tamineet sitten painaa. Muutaman kilo. Kestää kauan. Guide Henselt. Flat area. That's good. Are you concerned for your feet? Your Majesty, you need to draw runic protective signs around the stake. Magic signs are the domain of witches, not kings. Correct me if I'm wrong. There's no time to explain. I'm the one who decides what we do and what we don't have time for. The runes must be created by the one afflicted by the curse. You should have said so earlier. All right. Tell me what we do. To lift the curse, we have to reenact the events from 3 years ago. How do you wish to do that if half of those involved lie rotten with the worms? It's about the energy of that time. The energy of the woman who cast the curse, combined with the energy of its victim. When you get the runic signs right, Sabrina's ghost will appear. Bring the bitch to life. It'll be a pleasure to put my spear in her. Remember to stab her in exactly the same spot as that soldier did, but earlier this time, before the sorceress completes the curse. I look for the hole. But how am I to know when? When you realize that the curse concerns you. But be ready, she may use a different name. Is that all? For you. Then I take over. Spectres might appear during the exorcism. Might or will? It depends on Sabrina's aura in the spirit world. I'll wager ghosts loathe the cunt. Let's get it over with. Tell me what I am to draw. You have to go down there, Your Majesty. What about you? I'll guide you. I have a good view from up here. Onko sä varma, että sä osut oikeeseen reikään? Ho ho ho! Reikiä vähän enemmänkin. Okei, aloitetaan sitten ylhäältä alaspäin. Go towards the pixie ring, Your Majesty. I must have got it wrong, sire. We need to start again. Mitä kettoa? Ja onks tässä nyt joku niinku oikeesti järjestyskin vai? Head towards the black candles, Your Majesty. I must have got it wrong, sire. We need to start again. No. This fucking sucks. Now towards the burnt tree. I must have got it wrong. Now go to... I must have got it wrong. Find the Gotta raven's start again. corpse, Your Majesty. I must have got it wrong. Now spread the powder and head for the... Noniin, se on ensimmäinen. Eikä powderi, pitää muistaa. Se jätti valkoista vanhaa sinne. Se innostuukohan jo. Okei, no tässä sitten Pour the powder toward... aloitetaan alusta. Voi että. Now spread... No, tässä voi sitten hetki mennä. Go towards the pit. I must have got... Now Eikä tällä voisi skipata mitenkään, kun se kävelee tuon. Ark. Onkohan mulla joku kirja, mistä mä pystyisin katsoa sen oikean järjestyksen? Okei, mä pystyn täältä sille puhumaan. Joo, se oli se... Jotain oli siinä quest-jutussa puhetta sitten sen kirjasta. Illustrated in Death Mold's Grimoire around Sabrina's circle. Grimoire, onks mulla vielä se? Eihän naista... Kai mulla se pitäisi täällä olla.
Onks tässä kirjat missä tuolla? Täällä mitään grimoireja enää on. Tossa. Okei, kyllä siinä on järjestys ilmeisesti. Se aloittaa niinku tuolta. Se vetää sen maidon tonne. Sitten sen pitäisi tulla tänne alas. Ilmeisesti, mikä siitä se viiva menee, ei näy. Pitäisikö se, vetääkö se tonne sen maidon? Vai meneekö tuolta viiva? Vähän heikosti näkyy, mutta okei, se pitäisi mennä siis tommotteessa kuviossa. Pitäisikö mun mennä vähän kattelemaan mitä tuolla on? Se tuli tähän ensin. Joo. Sitten sen pitäisi mennä tänne. Black candles. Mäpäs kirjoitan tän ihan ylös. Ihan niinku fyysiselle paperille. Elikkä ensin oli se sour milkki. Sitten on mustat kynttilät. Sitten se meni mun mielestä niin kuin... Katsotaas nyt. Ehkä se menee tänne toiselle puolelle. Kuin missä se maito oli. Ja tänne vissiin. A goat skull. Goat skull. Joo. Sitten se menee tuonne ihan reunalle. Eikä, onko se tää puu sitten? A charred tree. Charred tree. Crap. Joo, sitten se menee takaisin tonne ihan keskellä. A raven's corpse. Raven's corpse. Niin on, mulla on nykyään varmaan väärin tämä, koska se tuli tähän ensin ja tää on tossa keskellä. Okei, ajatellaas nyt, mikä se toinen järjestys sitten voisi olla. Se menee tohon ensin, sitten olisi Raven's Corpse ja Milk ja Raven's Corpse. Tehdäänpäs nyt semmonen järjestys vielä tonne. Joo. Sitten tuolla oli se puu. Tulee hienon sekainen tästä mun paperilappusesta. Sitten se menee tonne. Toi oli se, mikähän sen oli. Mahtu taas jo. Se oli se goat skull. A goat skull. Joo. Next one is... Se oli toi sitten. Mikäs täällä takana oli? Täällä oli ne mustat kynttilät. Black candles. Joo. Ja sitten oli vielä se... Oliko siinä enää mitään sitten? Niin toi tuolla. Ja tämä on... Petrified bread. Kivettynyttä leipää.
Joo, eiköhän me noilla pärjätä. Noilla sitten vähän pärjätä. Mennään tänne takaisin. Jos näitä olisi arvailemaan lähtenyt järjestystä, niin oltaisiin koko päivä tässä oltu. Elikkäs Sour Now spread the powder and head for the stone bowl. Find the raven's corpse, your majesty. Joo, elikkä näin pääse mennään. Sitten oli Goat. Ei ollutkaan kuin Charred Tree. Now towards the burnt tree. Sitten oli Goat Skull. Now go towards the goat skull, your majesty. Mustat kynttilät. Head towards the black candles, your majesty. Sitten vielä kivettynyt leipä. Vissiin sen pitää mennä takas tonne, mistä se aloitti. Mä en tiedä mikä se on, mutta mikä meiltä puuttuu täältä. Pixiringi, eli se on varmaan se mistä se aloitti. Pour the powder towards the petrified bread loaf, your majesty. Joo, sitten vielä. Go towards the pixie ring, your majesty. Sire, form a large, even circle at a good distance from the pyre. It's turned out beautifully. Pity the wind will soon scatter it. The evil power of the curse came from the fire. Fire's a hard element to tame, and this one had added potency. It consumed the body of the one casting the curse. Enough of these phantasmagorias, as Deathmold puts it. Look at my boots. Stay in the circle, your majesty. The powder reeks of dwarven dung. Pitääks mun vielä jotain tehdä? Joo, nyt toivotaan, että Henseltti osuu oikeaan reikään. Sitten vissiin seuraavaksi hyppäks mä itsekin tänne. Cast jotain. Cast Ignisoin. Minkä takia? Light the magic powder with the Ignisoin. Okay. Reittejä. Time to get to work. Hienoja ääniefektejä. You have some brave soldiers, your majesty. They're scared of ghosts, as we all are. Curses, there's hundreds of them! Calm down, your majesty. We're protected by the magic runes. The ghosts won't get past the barrier. I'm not afraid of people, but those plowing creatures have begun to bother me. You're safe if you stay within the runes. What should I do? When the sorceress calls your name, you have to show mercy and end her suffering with the spear. If you know what I mean. You've broken the circle. Spectres could get through. What shall we do? I'll take care of them. You finish the exorcism, your majesty. Damn monsters. Curse you, Henselt! By blood and fire! Let it be so by blood and fire! Star, split the heavens and God its mortal journey with a trail of blood! Let fools be duped by the sight of fishdales turned by magic into square pieces of gold! Let the unicorn violate 1,000-year-old rules! And power of fire devouring air by the charred bones of the innocent. Let the prophecy be fulfilled! You will die in accordance with my prophecy. You cannot
fate! Curse you, Henselt! By blood and fire! Let it be so by blood and fire! Let a shooting star split the heavens and mark its mortal journey with a trail of blood! Let fools be duped by the sight of fish scales turned by magic into square pieces of gold! Let the unicorn violate thousand-year-old rules! The power of fire devouring earth by the charred bones of the innocent! Let the prophecy be fulfilled! Now, Your Majesty! Ja nytkö menee Speari oikeeseen reikään? Do it man. Toihan on puukko. Kai se on keihäänkerki. Voi olla mahdollisesti. Siihen ei vaan sitä vaaretta laitettu. Do it. Good job, I guess. Onnistuuko se? It worked. Are you sure? All I can say for sure is that a dwarf can pass between a troll's legs, even on tiptoe. But I think it went well. Good. For me and for you. But all the worse for Edern. I've separated you from the curse, but it remains active and powerful. The specters of the fallen continue to fight in the fields outside Vergen. You'll find a way, like you did with that charcoal slut. That'll be much harder. I have faith in you, and faith can move mountains. Funny you say that. I need an artifact symbolizing faith. Yes, Deathmold told me. I'll give you the medallion. First I must have a drink. Come to my tent. I'll roll out my best wine. You deserve it! No niin, sehän meni better than expected. Level up. Saatiin 2 talenttia. Käydään ne laittamassa. Joo, next leveli. Toi olisi aika hyvä. Paljon lisää adrenaliinia, resistanssia ja critical effectejä. Sitten damage reduction. Damage. Totta kai. Noin parhaat sieltä ensimmäiseksi kehitellään. Ollaan entistä parempia miekmiehiä. Joo, sitten King Henseltin telttaan pitäisi taas mennä. Sinne sitten taas on pieni kävelymatka. Ehkä se menee taas nopeammin tällä rollailmalla. Keep rolling. Sinne vähän veden kautta. Haters gonna hate. Onks täällä mitään uutta? What are you staring at? His mother comes and tells you. The elder and the recruiter are coming for you. Doggy. Life can be really strange. I fought the Nilfgaardians a few Onks mulla mitään myytävää? Voisin mä jotain miekkoja myydä. Bro. Jotain turhaa kamaa pois tommonen kun myydään. Näistäkin voitais myydä vähän näitä pois, kun niinkin vähän painaa. Mitkäs näistä on oikein painavia? Ei mikään kauhean painavia. Toikaan ei paina mitään. Joo, sitten täällä on ihan hyviä trofeja. Pitäisikö mikä mulla on päällä, niin onks mulla tää päällä? Se on näistä paras kyllä. Epikki.
voitaisiin vähän myydä. Tänne on ainakin ihan paska. Kuten myös reikki. Arbitraattori oli ihan siistiä. Tää feitti oli kans tää silvermiekka. Tää oli aika paska, mutta tosta saa paljon rahaa, niin myydään se pois. Katsotaan nyt, ettei me myyty mitään liian hyvää. Joo ei. Paljon mulla on massia? 4700. Saatiin vähän inventorytilaa. Juu, tässä pelissä ei vissiin ollut kuin... Olisiko ollut 3 vai 4 chapteria? Niin ihan hyvää progressia ollaan tässä saatu nyt aikoiseksi. Kun ei olla ihan jokaista sivuquestia tehty. Vaikkakin niitäkin ollaan tehty aika paljon. The king is occupied. Return after sundown. Jaha. No, meditoidaan tässä sitten sundown, elikkä... No, nyt jos nyt on noin myöhä jo, niin miksei se... Onko se edelleenkin? Ei. Okei. Okay. I'm glad you're here. A messenger from Redania arrived this morning. Read. The king of Redania, Radovid V, son of Vizima and Hedvig from Malior, the heir... Get to the point. The point is, it's not true that after the death of King Foltest, Temeria will be inherited. In truth, Foltest left a lawful heir. Who is this heir? Due to the tragic death of Prince Busi, his sister Anais will inherit the Temerian crown. Witcher, you fought in the battles for the Lavalettes' fortress. Tell me, how old is this princess? Mitähän mun pitäisi tähän sitä vastata? She's only a child, but she'll grow to take the throne. Throne? Remind me, who's her mother? Anais's bastard offspring. That's it. Bastards cannot be heirs. If you counted all the bastards I begat, I could fill all the thrones of the north. What the hell's going on? Guards! Who's this idiot? Sehän on kunnon ninja. Toivottavasti Geraltti valitti mulle oikein miakan tätä tappelua varten, jos mä joudun itse tappelemaan. Assassin. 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 Ei tää oo edes mikään bossitappelu, tää on vaan joku randomi assassin. Hyvin ne huippuu. Kannattaisi lopettaa se huitaminen, jos se kohde lähtee sieltä sun edestäs pois. Kohta adrenaliiniakin riittävästi. Mä en oo sitäkään tarvinnut muuta.
Fool. Thunderbolts. Who are they? They wanted to kill me. Me! Ha! The scum. Witcher, we must talk. Deathmold said you needed this medallion. You saved my life, and I'm not nearly as ungrateful as some might say. You'll receive the pendant in due time. Pity none could be taken alive. Don't fret, Tanzaville. There are ways to make a dead man speak. I know those methods. Necromancy is forbidden. In the absence of the Council and the Conclave, it's hard to know what is forbidden. What would you say, Your Majesty? I want to know everything. Plow that corpse if you have to. Do anything it takes. Necromancy, Your Majesty, is a branch of magic. I don't care. Do as you're told. Count me out. As the common folk say, be at ease, the woman's gone. I'll need your help, Witcher. You know where to find me. Nainen ei ollut It's never nekrofiliasta ending. I'm kiinnostunut. the bloody king, but she mumps and sulks like some common servant was trying to grope her. Burn her at the stake. Not every sorcerer is like Deathmold. Many don't like messing with corpses. As long as she's in my camp, she'll do as I say. Go. Deathmold is probably biting his nails in anticipation. Niin, kuten sanoin, ei ihan kaikki ole nekrofiliaan suuntautuneita. Joo, no, vähän eri asia, mutta taas tuli leveli. Help Deathmold in his necromantic ritual. 1 talentti. Mihinkä me nyt se laitettaisiin? Tosta saataisiin hyvin vitalityö. Mutta tarvitaanko me sitä? Ei oikeastaan. Pitäisiköhän mua alkaa jotain niinku magic-puuta alkaa. Nyt kun saatiin tonne ihan loppuun asti noin. Mä en oikein destructive magicia käytä. Enkä näitä muitakaan. Quenia mä käytän. Deflects damage. Okei, mitähän täällä olisi? Vitalityö. Poison duration ja potion, yes. Ei poisonia, vaan potion. Alchemy ingredientteja. Bomb damage, dirt damage. Mutagens. Effects of all potions. Oils. Mutagens. Ringen additional. Nämä vois olla ihan hyödyllisiä. Ne vois olla ihan hyödyllisiä. Se on aina se, että ne vois olla. Toikin tietysti. Toinen leveli tohon entistä enemmän päästään siihen dodgeamaan. Mä en oikein tiedä näistä lopuista, että auttaako ne mua mitään. Otetaan toi. Nyt on entistä parempi rolli. Päästään vähän eteenpäin. Missä se Deathmold on sitten? No, mennään tonne lähelle ja jätetään tää jakso sitten siihen. Tää alkaa taas menee jo reilusti yli puolenkin tunnin. Tää oli ihan hauska jakso. Täytyy myöntää. Tykkäsin kovasti. Siellä ihan oikea tappelu vai harjoittelette sitä vaan? Tai ne harjoittelee vaikka vähän verta lentää. Se on miehien harjoittelua siinä sitten.
Tää on hyvin miehistä. Hello. Mäpäs teen heti toisen jakson tähän sitten putkeen. Haluan nähdä, mitä tässä nyt vielä tulee tapahtumaan, mutta tosiaan vaihdetaan jakso